Sekin nimi on tuttu, mutta nyt mä en saa kiinni. Onko sen yleisurheilun? No en kyllä tiedä sitä. Ei, nyt meni jo. Liian pitkään. Yrjö saarella painia. Kyllä ne sieltä tulee. Saarella Yrjö vahtaa olla vanhoja hiihtäjiä. Olisiko? Ei ole. Tuota painia. Yrjö saarella. Onko se joku hiihtäjä vaikka? No totta kai painimestari aina. En muista. Se on tuttu nimi, mutta se on sen verran kaukana jotenkin minusta, mutta en osaa sanoa.